5, 4, 3, 2, 1. Aja. 7. Oikee eri 7. Vasen eri -100, paali sisällä. Oikee eri plus pitkä 7. Oikee eri plus pitkä 7. Vasen eri 100. Vasen eri 100. Oikee hidas jatkuu, vasen hidas 100. Vasen eri plus 100. Vasen eri plus 7. Oikein helppo 5. Vasen eri plus 150. Oikein eri pitkä kirraa nypyltä 100. Vasen eri plus 150. Nyppy vasen eri plus ylinypyn 100. Oikein eri plus 150. Vasen eri plus 100. Oikein helppo 150. Nyppy oikein eri 7. Vasen eri 100. Nyppy oikein. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen eri 200. Nyppy täys jatkuu, oikee eri plus ylinypyn 7. Ja nyppy oikee eri pitkä kirraa lopussa. Ja nyppy vasen eri pitkä ylinypyn 7. Nyppy täys 100. Nyppy täys 100. Ja oikee nopee 7. Oikee eri plus jatkuu, nyppy vasen eri miinus pitkä kirraa 7. Vasen eri miinus pitkä kirraa 7. Ja oikee eri jatkuu, nyppy oikee eri plus 200.